Silloin kun on kohdannut jotakin niin kamalaa, niin vaikeaa, niin hirveää, niin rikollista kuin mitä täällä tapahtui, on varmasti vaikeaa uskoa hyvään Jumalaan tai hänen johdatukseensa. Purppuramerkki on rakkauden, purppura kärjissä pistimien, kohtalon kulkua ymmärrä en. Mummoni Eeva Pyhäjärvi, joka menehtyi silloin. Häneltä jäi 3 poikaa. He eivät koskaan puhuneet äidistään, mummostani. Elikkä en siis tiedä hänestä oikeastaan mitään muuta kuin nimeä. Tätä puhetta kirjoittaessani minulla oli todella vaikea löytää sanoja, joilla voisin tuoda esiin ne tunteet, joita nämä hirvittävät tapahtumat minussa herättävät. On todella vaikea ymmärtää, miten ihmiset, tässä tapauksessa vielä sotilaat, kykenivät murhaamaan avuttomia ja täysin syyttömiä siviileitä, naisia ja lapsia ja vanhuksia. Ja kuinka kyseiset joukot kykenivät perustelemaan itselleen näiden täysin käsittämättömien raakuuksien ja murhien oikeutuksen osana sotatoimia. Miten ymmärtää ihmisiä, jotka murhatekojensa tehtyään valehtelevat esimiehilleen, toteuttaneensa sankaritekoja suomalaisia sotilaita ja sotilaskohteita vastaan ja saaren tapahtumista vielä kunniaa ja arvomerkkejä. Ei sitä pysty hyväksymään eikä ymmärtämään. Mutta asiakirjoista ei löydy, mutta miten sitten, mun mielestä eikö osa niistä jossain kertomuksessa niin esiintyy, niin kirjoissa väitetään, että olisi ollut nimenomaan opastehtävissä ja jopa omissa kotikylissään. Minkälainen kuva sulla on sitä, pitääkö se paikalla? No joo, kyllä esimerkiksi sieltä niin tuolla punainen partisaani, joka oli tuolla Kainuussa, oli niin. Kyllä siellä oli suomalainen hyvin merkittävässä asemassa, joka oli jopa Partisanin liikkeen tiedusteluosaston, olikohan varapäällikkö vai päällikkö. Joo. Että pääsi hyvin korkeaan siellä. Hänelle ei voitu muista mitalia esittää, koska hän oli suomalainen. Joo. Ja siinä ei ollut rohkeutta näillä esittäjillä Stalinille sitä sanoa, koska hän oli suomalainen, niin ei voinut. Niin suomalaista ei voinut korkeaa. Siihen aikaan ei ollut soveltuva. No miten täällä sitten ne suomalaiset? Oliko suomalaisia oppaita täällä? Löytyykö tietoja? Ei ole tietoa. Minä olin tätä Stalinin osasta, joka tänne hyökkäsi, niin sen miehistöluetteloita seulonut kaikilta ajoilta. Kaikki saavuja ei ole. Joo. Ja sitten se, että siellä olisi ollut yhteyksiä tänne, Partisaani itse sanoi, niin kuin täällä on joukkojenjohtaja tapasi, joka oli täällä. Tänne tuli ensimmäinen täydyn tästä hän kyllä, ja ei missään tapauksessa ole ollut varaa etukäteen sopia yhtään mitään, koskaan mihinkään kohteeseen, koska ei voinut mitään luottaa. Ei voinut luottaa, että mennään etukäteen jollekin neuvotteluun jonka se ei voitu, että tulla toimeen. Että he olivat täällä viikon. Niin, luulen, että oli viikon. Ja siinähän oli semmoinen tarina, että pitää näkö paikkansa, mutta kuulostaa ihan loogiselta, että tämä osastonjohtaja olisi viikon tarkoituksella tiedustellut täällä, koska se tiesi, että tuonne Seitijärveen hyökätään aikaisemmin, kun osasto Sau on siellä perässä, joka mahdollistaa helpottaa heidän irtaantumistaan, kun se Sau on siellä sen Seitijärven osaston perässä. Niin, että se olisi ollut yksi syy, minkä takia he olisi viikon täällä tiedustellut, mutta kuka sen tietysti tietää, tätäkin on vaan arvio. No joo.
No yksi niin siinä on se, että kun lähti näitä tiedusteluryhmiä ja sitten yhden ryhmän tehtävänä oli ottaa vanki. Niin. Ja ne saivat sen postinkantajan vangiksi ja hän pääsi karkuun. Kyllä. Niin se viivästytti sitä myöskin. Joo. Mutta eri osasto hyökkäsi tänne kuin Soitajärvelle. Niin tietysti se oli Siis selvä. Siis nehän tuli samassa osastossa yli raja ja eikö se arvio ollut noin 3, joka jakautui sitten? Kolme osastoa oli. Niin. Ja sitten ennen Kemijokea. Niin jakautuivat niin. Joo, tää Stalinista niinku tuli tänne. Joo, ja sitten se Seitjärven-osasto oli eri, mutta... Seitjärvellä kävi 2 osastoa. Joo. Oljärvik ja Bolsjevik, ne lähtivät yhdessä. Molemmat kaikki nämä 3 oli perustettu Arkangelissa. Joo, kyllä. Että Arkangelissa saakka, että sieltä niin tarvittiin tulla Karjalaan Partisaniin liikkeeseen. Mutta miehistövahvuudet aika isoja tuommoista niin yksittäisten pienten kylien tuhoamiseen. 152 oli. Mutta oliko ne niin virallisesti niin miehistölle kerrotun mukaan menossa osasto Saun kimppuun? No se oli Kemijoelle ja sitten oli Vuotostunturi, piti olla se tukikohta ja sitten Vuotostunturi, että mennään rautatie ja muuta liikennettä häiritsemään, mutta ei ne käynytkään Vuotostunturi, vaan suoraan marssimaan Seitjärvelle. Se oli niin suunnitelmassa ja sitten Kemijoelle oli siinä mainittiin vain suunnitelmassa, että sotilaskohteeseen Kemijoelle. Sitten tarkoitti osata Sauta, mutta se on aina vain paperilla. Osattu Saun kimppuun, ei käynyt kuin vain pakosta. Taistelu saattoi olla tuolla omasta alueella, mutta ei missään tarvitse Saunakaan. No tiesikö sitten tavallinen partisaanikaan sitä, että mihin mennään? Ei tiennyt. No oliko siellä Svenlokka? No, Svenlokka ei ollut siinä mukana. Mihin sä perustat sen? No niihin tietoihin, mitä on keskustellut, jotka olen tavannut siinä, niitä osaston entisiä partisaaneja tai sitten partisaanimuseossa museon johtaja, joka on nimenomaan Arkangelin museoiden perusteelle perustettiin Korlansorin kaupunkiin partisaanimuseoon. Ja siellä kovasti keskusteltiin juuri tästä Svenluokan osuudesta siellä. Ja partisaani vetitään tapaamisissa, mitä siellä aina keskusteltu, ketä siellä on ollut mukana. Ja yleensä tapaamisessa juuri tällä Seitjärven hyökkäjien osuus tai ketkä hyökkäsivät, niin siellä selvisi juuri tämmöisessä Polarosin kaupungissa. Oli hyvin dramaattista, niin kuin sitä kertonut, että mies, joka oli ampunut tämän Elisen, niin hän vain yhtäkkiä kertoi, että hän ampui sen tytön. Ja niistä sanoista lähti liikkeelle koko se selvitys, että ketkä kävi. Just joo. Ja sitten siinä oli se Bolsjevikin osastossa, siinä oli komentia oikein hyvässä kunnossa. Joka muisti yllättävän hyvin nämä tapahtumat.